Ensimmäiset Practical Nurse-lähihoitajat juhlivat valmistumistaan tänään Vaasassa. Ruotsinkielisen ammattiopiston englanninkielisen koulutuksen on suorittanut 8 ulkomaalaistaustaista opiskelijaa. Työllisyysnäkymät ovat valoisat. 3 vuoden urakka on takana ja edessä valmistujaisjuhla. Tuore lähihoitaja, filippiiniläislähtöinen Marla Takamaa halusi ikuistaa suuren päivän yhdessä kollegansa Cecilia Aranoa Sturosin kanssa. Synnyinmaassaan sairaanhoitajaksi opiskelleet naiset halusivat koulutuksen, joka on Suomessa pätevä. Mä oon ollut töissä, oliko se vuonna 1997 tai 2000, mä en niin tarkkaina, niin silloin mä tajuin, että palkka ei ole missään. Mä oon hoitoapulainen Vassilla terveyskeskuksessa, niin mä ajattelin, että nyt jos mä suorittaa mun koulutuksessa Filippiiniltä, niin voi olla, että se palkka muuttuu. On mukavaa, kun nyt on tehty. Aivan mahtava, loistava olo. Myös työtilanne antaa syyn iloita. Nyt valmistuneilla on kaikilla työpaikka tiedossa ainakin syksyyn saakka. Takamaalle tarjottiin vakituista työtä Tampereeltakin, mutta perhe pitää Kauhavalla. Työtä hakiessa taustalla ei ole väliä. Me suomalaiset, me ollaan vähän varovaisia ja näin, mutta yleensä se on ollut niin, että kun ihmiset oppii tuntemaan näitä, niin ei se ole enää silloin mikään ongelma. Ne on semmoisia avoimia ja iloisia ihmisiä ja arvostaa vanhempia ihmisiä, että kyllä meillä on opittavaa myös heiltä. Nämä vanhukset, jotka asuu pienissä kylässä, ei koskaan nähnyt ulkomaalaisia. Pelkkä. Mutta mä sanoin, että mä oon ruskea enkeli, joka hoitaa sut tänään koko päivän, niin sitten se sohdi alkoi, että kun löytyi jotakin kivaa keino, että potilaat ja ulkomaalainen hoitajan sohdi löytyi yhdistää.